Tervetuloa uuden videon pariin. Ja luvassa viimeinen Laika-arvosteluvideo. Käsittelyssä Laikan viimeisin elokuva, joka tuli vuonna 2019, eli Huippujengi Himalajalla, eli Missing Link. Mä olin joskus 4-5 vuotta sitten nähnyt alkuperäisellä kielellä, missä oli Hugh Jackman ja Joe Saldana ja tämmösiä nimiä. No, tässä fyysisessä julkaisussa, minkä joskus aikoinaan ostin, kun Prismasta löysin, niin ei ole enkkuversiota. Joten katsoin suomeksi tämän ensimmäistä kertaa. Ja mun täytyy sanoa, että tässä oli ihan ok, ihan jees suomiduppi. Ei ole siitä mitään pahaa sanottavaa. Se on jännä, että minkä takia kaikki muut Laika-elokuvat on tullut kuitenkin tämmöisinä ihan julkaisuina, jossa on mahdollista katsoa enkkutekstityksillä, mutta sitten tämän uusin ei tullut. Se on aika mielenkiintoista. No, suomiääninähän tässä kuullaan muun muassa, ketäs näitä nyt oli? Mä en muista näitä nimiä. Oliko se Tuukka Temonen vai Tuukka Lepponen vai Tuukka? Se oli joku Tuukka. Mutta se, kuka on tämä karvaturri tässä, niin se on Mikko Penttilä. Ja se tuli yllätykseksi, kun lähdin googlailemaan, koska Mikko Penttilähän on mulle ehkä suurimmalta osin tuttu tuosta Putous-sarjasta. Ja siinä hän voitti sillä taikurihahmollaan sen kilpailun jonakin vuonna. Mä en muista sen taikurihahmonkaan nimeä, mutta se oli ihan hauska hahmo. Muista, hienosti tämäkin arvostelu alkaa, kun ei muista yhtään mistään mitään. Mutta Mikko Penttilä kuulosti jopa hieman, niin kuin joissain kohti, se kuulosti hieman Vesa-Matti Loirilta. Ja se oli tosi mieltsi, että tuli semmoinen tunne, että joko hän on muuttanut ääntään vähän silleen, että kuulostaa hieman Vesa-Matti Loirilta. Tai sitten hänellä on semmoinen pieni samankaltainen ääni kuin Veskulla. Mutta se mun mielestä sopi tohon hahmoon semmoinen. Mä menin katsoa vähän ikkunasta ja tämmönen vähän niinku Vesa-Matti Loirimainen komiikka. Tykkäsin tosi paljon. Ja muutenkin tässä oli tosi nostalgisia ääniä. Yksi mikä yllätti tosi paljon oli, että se naispäähahmo, joka tässä oli, että sen äänenä oli Anna Eriksson, joka on siis laulaja. Tehnyt monia biisejä, joka on muun muassa mun äiskän yhtiä lemppari laulajia. Se yllätti, että se oli tässä yhden hahmon äänistä. Mut joo. Tää kauhukuu on ollut vähän, mitä se nyt sanois. Nyt ei ollut hirveän paljon kauhuaiheisia videoita. Et mä tein sen top 10 murhaajavideon, sitten käsittelin vähän hämähäkkejä. Mua ärsytti sen hämähäkkivideokin, koska mä kattelin vähän niin kuin jälkikäteen yhden tosi niin kuin tärkeän tämmöisen hämisleffan nimeltä Vermin. Mikä, jos mä olisin nähnyt sen aikaisemmin, niin totta kai mä olisin Verministä puhunut siinäkin videolla. Mut joo, ja sitten mä tein sen kauhuleffomaratonin. Ja näin. Ja niin. Mulla oli alkuun paljon enemmän suunnitelmia tälle kauhukuulle. Mä oon ainoa, mikä mä oon onnistunut niin kuin pitämään sille, on näiden laikaleffojen käsittelyt. Mutta koska nääkään ei ollut varsinaisesti enää kauhu. Nyt kun me puhutaan saatana huippujengi Himalaja-versiolla, niin nyt me ollaan jo ihan kaukana kauhusta. Vaikka tässä on legendaarisia hirviöitä, kuten Loch Nessin hirviö, lumimiehiä, isojalka ja kaikki tämmöisiä legendaarisia hirviöitä, niin silti me ollaan nyt jo aika pitkälti poissa jo sieltä kauhun saralta. No, mä lupaan, että mä teen jotain kauhuaiheisia videoita, ripottelen, ettei tarvi ihan joka kerta odottaa tänne lokakuuhun asti. Eli tulee muitakin varmaan tässä joskus. Mutta marraskuulle mä oon
Mulla on hirveän hinku päästä takas siihen, missä mun kanavan fokus on. Eli animaatioleffoissa, animaatiosarjoissa ja kaikissa tämmöisissä muumivideoita, top 10 videoita, se on muuta kaikkea hauskaa. On nyt luvassa sitten marraskuussa. Joten siinä vaan odottakaa vaan kaikkea hauskaa. Mut joo. Ja kuten Kupo-videossa jo sanoin, niin editoituja videoita tulee olemaan vähemmän, koska olen nyt duunissa. Ja tämän takia mulla on aikaa huomattavasti vähemmän tehdä asioita. Anyway, mennään kuitenkin nyt tämän leffa-arvostelun pariin. Siis tää on tosi hyvä laikaleffa. Tää on toisiksi huonoin, että tää häviää niin kuin Paranormanille, Kupolle ja Carolineille. Mutta tää voittaa Boxtrollit ja tää on mun mielestä 4/5 leffa. Eli mistään huonosta leffasta ei todellakaan ole kyse. Se, mistä mä tykkäsin tässä tosi paljon, on se, että tää ei pelkää. Tässä on aikuisille hyviä jokeja ja sitten pahikset yrittää listiä hyvikset aseilla. Eli tässä on yksi pahis, joka yrittää tappaa pyssyllä, kirveellä, hakulla, kaikella. Ja mulla oli yhdessä kohtaa semmoinen pieni muistikuva, että se olisi yrittänyt jopa tappaa puukollakin. Silloin kun mä ekan kerran katsoin. Mutta ei vissiin ollut semmoista kohtaa tässä. Mä oon sekoittanut sen varmaan johonkin muuhun elokuvaan. Mut joo. Tää on komedia. Puhdas verinen seikkailukomedia. Eli tässä ei enää mitään kauhuelementtejä kuin Laika-studion aikaisemmissa elokuvissa. Ja ehkä sen takia, no okei, ei Boxtrolleissakaan kyllä ollut mitään kauhuelementtejä. Mut sitten seuraava leffa, mikä tulee ensi vuonna, niin siinä sit saattaa olla jo, että mennään takas sinne vähän sinne kauhun puolelle. Kenties. Sitä odotan innolla. Mutta tää oli lepposaa katsottavaa. Musta oli tosi kiva nähdä näiden kahden seikkailuja. Tämän seikkailijamiehen, oliko se nimi nyt Lionel? Vissiin, Lionel. Niin hän tykkää etsiä ja yrittää saada todisteita tämmöisistä legendaarisista hirviöistä, joita ei ole vielä todistettu. Ja sitten tämmönen muu seikkailijaryhmä, niin sitten pitää tätä ihan täysin pöpipäänä, että jahtaat jotain saakeli olemattomia hirviöitä. Niin hän sitten tekee vähän tämmöisen vedon, vähän niin kuin tulee semmoinen mieleen niin kuin maailman ympäri 80 matkassa tyylinen ratkaisu, että haluaa päästä niin kuin kerhoon mukaan ja sitten tehdään veto niin kuin tämän bossin kanssa, että hei, jos mä pystyn todistamaan, että iso jalka on olemassa, niin sit sä päästät mut tänne kerhoon. Ja tietysti tää iso paha pomo sitten yrittää pysäyttää, että hän laittaa niin kuin pahan kätyrinsä listimään tämän tyypin sitten. Ja sitten tässä on sekin klisee, että tavallaan niin kuin tämmöisestä pelottavasta olennosta, mitä pidetään pelottavana, siitä tehdään niin kuin hyvä tyyppi. Eli tämä iso jalka on tosi semmoinen herttainen ja hyvä tyyppi. Sama on käsitelty lohikäärmeet. Tuntuu, että ne on pelottavia. Hei, ne onkin väärin ymmärrettyä. Nehän on oikeastikin herttaisia. Lumimiehet, pikkujalkaleffassa. Lumimiehet on oikeasti pelottavia. Ei, ne onkin ihan herttaisia tyyppejä. Niin kun tätä on käsitelty ihan helvetin monissa leppoissa. Että pelätään jotain hirviöä. Sitten se ei paljastu, että ei se mikään hirviö ollutkaan. Mutta mun mielestä tässä on tehty ihan hyvin tämä homma, koska sitä ei niinku paisutella liikaa. Että isojalasta tehdään semmoinen symppishahmo, joka haluaa niinku löytää oman paikkansa. Ei halua olla enää yksin. Haluu seuraa. Ja siihen voi monet samaistua, jotka on ollut joskus niinku yksin jossain elämänvaiheessa. Tai tällä hetkellä. Niin voi samaistua siihen, että haluaa löytää ystäviä, perhettä, kodin. Mut joo, mä innolla lähdin niinku näiden seikkailuja seuraamaan. Tässä oli monia tämmösiä hauskoja meneviä toiminnallisia hetkiä, kun heidät yritettiin listiä ja heidän piti
selviytyä niissä tilanteissa. Ja näihin toiminnallisiin hetkiin oli upotettu myös kivasti komediaa. Ja se toimi. Se on... Mä rakastan ylipäänsä toimintakomediaa. Että tehdään toiminnallisia kohtia, mitkä on hieman komediallisempi. Sen takia mä esimerkiksi rakastan näitä Pirates of the Caribbean-leffoja älyttömän paljon, koska niissä on nimenomaan toiminnallisia kohtia, joissa on myös paljon komediaa mukana. Ja se on niin kuin harva yhdistelmä, että jos tehdään jotain NS-toimintakomediaa, kuten vaikkapa Tappavat aseet on toimintakomediaa, mutta niissä ei ole itse siinä toiminnassa komedia. Toiminta on ihan kunnon toimintaa, ja sitten komedia on siellä sitten muissa kohdissa. Eikä siinäkään mitään vikaa, mä rakastan toki sitäkin. Mutta anyway, mennään, me ollaan menossa aiheesta taas ihan sivuraiteelle, mikä tuntuu olevan nyt näillä mun videoilla aika suuri ongelma. Tuutepa sitten näkemään seuraavien kuukausien videoissa, niissä tulee menemään myös sivuraiteelle muutamaankin otteeseen. Joo. Stop motion tekniikalla toteutettu elokuva näyttää jälleen kerran tosi tyylikkäältä, paljon on vaivaa tehty, paljon yksityisiä kohtia, niin kuin pystyy bongailla sieltä täältä. Ja en mä tiedä, siis jos loppujen lopuksi pitää sanoa, niin eihän tää niinku, eihän tää kummoinen oo. Mä ymmärrän kyllä, että minkä takia tätä ei kovin hyvin muisteta enää, vaikka tää niinku voitti sen. Mä en muista, minkä palkinnon se voitti. Oliko, ei se vissiin Golden Globe ollut, mutta se oli joku palkinto, minkä tää voitti niinku parhaimpana animaationa. Mutta silti tää on niinku jäänyt vähän niinku unholaan tää leppa. Että tällä on vähän käynyt sama juttu kuin Box Trolleille. Ja... tyyli kupoakaan kaikki ei tiedä. Siis laika-elokuville ylipäänsä on käynyt vähän tällä, että nämä monet leppat, mitä mä oon nyt täällä käsitellyt mun kanavalla, niin en usko, että ne on ollut teillekään kaikille täysin tuttuja. Et sen huomaa, että kun mä teen jonkun Disney-elokuva-arvostelun, niin se tulee saamaan joku 600-800 näyttökertaa. Ja nämä herran jestas, jos ne on päässyt edes 100. Niin siitä jo tietää, että nämä ei ole ollut teillekään niin kuin kaikkein niin kuin tunnetuimpia animaatioelokuvia. Mutta joo, mä nyt halusin nämä laikaleffat käsitellä ja mä tuun käsittelemään niin kuin jatkossa sitten enemmän näitä tunnetumpia. Mutta myös ihan varmasti tuun tämmöisiä vähän harvinaisempiakin leffoja käsittelemään, koska näitä on kiva käsitellä. Ja se mikä... mussa oli niin kuin kivaa vaihtelua tähän, oli nimenomaan nämä aseet. Mä tykkään siitä, että pahiksella on joku pistooli, millä se yrittää listiä, tai kirves. Ja mun mielestä se laivakohtaus, mikä tässä on, niin oli heittämällä niin kuin kaikista niin kuin viihdyttävin, kun se laiva niin kuin alkaa niin kuin niissä kovissa aalloissa mennä sivuttain. Niin sitten se käytäväkin siellä, missä ne juoksentelee, se hyvis ja pahis, niin se menee sivuttain, ja sitten ne juoksee niinku, näitä ovia pitkin, että ne ovet niin hytteihin, niin juoksee niiden päältä. Niin se oli mun mielestä, siinä tuli hieman mieleen jopa joku Inception, kun Inceptionissa, kun se auto rupeaa menemään, niin sitten siellä unimaailmassa unitasossa, niin ne käytävät alkaa menemään ympäri. Se on hauska, mä tykkään tämmöisistä toimintakohdista tosi paljon. Ja no, tää loppukin oli tosi niin kuin intensiivinen, voisi sanoa, että kun roikuttiin tavallaan niin kuin tommosessa jäisen tota, mikä helvetti. Mä ihan niin kuin semmonen, kun kaatuu, saatana mitä mä rupean tässä selittää, mutta silta menee rikki ja siinä on semmonen saakelin pudotus. Mä en tiedä, mä oon kadottanut taas sanan. Mutta ne roikkuu siinä rikkinäisen sillan niin kuin kynnyksellä. Niin se on tosi intensiivistä, kun roikutaan tavallaan köyden varassa ja koko ajan voi hajota. Ja meitä on monta köyden päässä on siinä kiinni. Jää voi hajota, jää voi pettää ja kaikkea. Niin se oli loppu oli tosi niin kuin intensiivinen. Ja se ei ollut mikään massiivinen lopputaistelu, mistä mä myös pidin. Se oli semmoista pienimuotoista intensiivisyyttä.
Ja sitäkin mä välillä niin kuin arvostan. Vaikka mulla on toki, mä arvostan aina enemmän elokuvia, jotka osaa niin kuin käyrämuotoisesti niin kuin tarjota siellä lopussa sen parhaimman huippuhetken. Että sinne huippuun kohti jokaisen elokuvan on tavoiteltava, koska elokuva jää tosi hyvin mieleen, kun siinä on tosi hyvä mieleen jäävä alku ja tosi hyvä mieleen jäävä loppu. Ja siellä lopussa pitää ehdottomasti olla se huippuhetki. Kärki, niin kuin huikeat loppukahinat. Niin tässä nyt ei varsinaisesti ollut, koska mun mielestä paras toimintakohta oli siellä laivalla. Mutta mä tykkäsin tämmöisestä pienimuotoisesta jännityksestä. Ja tästä tuli vähän niin kuin mieleen joku Mission Impossible-tyyppinen meininki, kun roikutaan niin kuin, on niin pienestä kiinni, ettei putoa ja kuole. Niin kuin, mä dikkaan sen tyylisestä meiningistä. Mutta joo, tää oli tosi mukava leppa. Ja kun mä rupesin googlaan, niin mä huomasin, että tästä saattaa ehkä olla joku TV-televisiosarjakin. Tai ainakin sinne Google-hakuun tuli huippujengi Himalajalla niin kuin telkkarisarja. Ja mä tätä leffaa katsellessakin ajattelin, että kyllähän näiden seikkailuja olisi kiva katsoa niin kuin lisää. Et kun tää päättyy tosiaan siihen, okei, spoiler, jos et ole nähnyt, mutta enemmän nyt, niin suuria spoilereita ole. Eli kun tämä isojalka etsii omaa paikkaansa, niin huomaa lopussa, että tämän seikkailijamiehen Lionelin kanssa, niin hänellä on se oma paikkansa. Hänen paikka on olla hänen kumppani ja seikkailla. Niin heidän kahden välisiä seikkailuita ihan mielellään katsoisi tyyliin tuommoisen televisiosarjan verran. Että tässä oli moni hyviä hupaisia kohtia, kun Lionel sanoi, että hei, kiipeppäs ton muurin yli. Ja sitten se, en mä osaa kiivetä. Sulla on tommoset hyvät pitkät kädetkin. Ne on kuin luotu kiipeämiseen. Totta. Ja sitten se ottaa vauhtia. Okei, mä kiipeen. Sitten se menee suoraan siitä muurista läpi. Okei, tääkin kelpaa. Ja kaikki, niillä oli tämmöstä hauskaa keskenäistä naljailua. Ja mun mielestä siinä oli hyvää niin kuin huumoria. Tuotiin. Ja mun mielestä jos niinku tämmöiset päähahmot, pääkaksikot, ne on rakastettavia persoonia, niin se on ihan sama, mitä ne ruudulla tekee. Että niiden seikkailua vaan lähtee ihan niinku mielellään katsomaan ja aika menee kuin siivillä. Joo. En mä oikeasti tiedä, mitä muuta tästä leffasta sanoa. Että tää oli kiva katsoa, tää oli vasta mun toinen kerta, kun mä katoin tän. Ja ihan varmasti näkisin, että tuun tämän joskus katsomaan uudestaan vielä. Olisi kiva katsoa, jos seuraavan kerran kun mä katson tän, niin olisi kiva löytää tää jostain niin kuin enkkuversiona, koska vuokratahan tätä pystyy, niin varmaan sitten vuokraan, jos haluan tän joskus tulevaisuudessa 5 vuoden päästä katsoa enkuksi, niin olisi kiva kuulla toi Hugh Jackmanin vetämään, koska Hugh Jackman on kuitenkin mun lemppari näyttelijöitä. Ja mulla on ollut semmoinen pieni muistikuva, että vaikka mä tykkäsin tosta suomi-versiosta, niin ekalla kerralla toi teki muuhun niinku suuremman vaikutuksen. Se voi johtua siitä, että se oli eka kerta ja tuli yllätykseen tää pahis, jolla on saatana kynnenjäljet päässä ja hän käyttää kaikenlaisia eri aseita, että joilla yrittää listiä nämä hyvikset. Niin tää juttu saattoi tulla, niinku, että se ei välttämättä johtunut pelkästään siitä enkkudupista, mutta kuitenkin olisi kiva niin kun mennä kahtoa, että oliko se enkkuduppi nyt sitten parempi kuin tämä suomiduppi, koska on semmoiset pienet muistikuvat. Mutta anyway, ei mulla varmaan muuta sanottavaa tämän leffan suhteen ole. Tämä oli aika lyhyt arvostelu, mutta tosta leffasta nyt ei vaan niin kun silleen pysty oikein mitään niin kun silleen hirveän jännempää, niin kun ihmeempää kritiikkiä sanoa. Se oli vaan semmoinen seikkailuleffa, jonka parissa niinku oli mukavaa. Duo oli hyvä. Lionel oli hyvä. Se oli tavallaan semmoinen itsekäs tyyppi, joka lopussa oppi olemaan epäitsekkäämpi. Ja Isojalka taas oli symppis, joka etsi kotia ja löysi kodin. Niinku ei pysty sen enempää niinku näistä hahmoista silleen mitään sanomaan, mutta
nautin. Ja suosittelen vahvasti tätä sekä kaikkia näitä laika-elokuvia, joita olen nyt katsonut. Etenkin Kupo, Paranorman ja Caroline. Ne sisältää hyvin kauhuelementtejä, ne on mestarillisia elokuvia. Jos Laika-studioon pitää lähteä tutustumaan, niin noiden kolmen leffan kautta. Ja jos ne nappaa, niin miksei vaikkapa tätä huippujengi Himalajalla sekä Boxtrollejakin myös. Jees. Ei siinä. Jätä sä kommenttiin, että oletko sinä nähnyt tämän elokuvan ja mitä pidit tästä elokuvasta. Ja jätä myös kommenttiin, että nyt kun kaikki nämä laika-elokuvat on arvosteltu, niin mikä on sun mielestä paras laika-elokuva ja oletko nähnyt kaikki laika-elokuvat? Olisi kiva tietää, jos siellä on edes yksi, joka on nähnyt nämä kaikki. Ei siinä. Jätä myös tykkäystä, jos oot tykännyt näistä arvosteluvideoista ja odotat innolla uusia muumiarvosteluja, sun muita, mitä kaikkea tässä marraskuussa nyt sitten tuleekaan. Ja tilaa myös kanava, mikäli et ole sitä vielä tehnyt. Ei siinä. Ei muuta kuin kohti marraskuuta ja uusia animaatioaiheisia videoita, koska niistähän tämä kanava koostuu. Eihän tämä kanavan nimi muuten Ikuinen lapsi olisi. Ei muuta kuin seuraaviin videoihin. Se on tällä erää. Moro!